Katja, onko sulla ystäviä? Muutama. Hyvä. Koska niitä tuskin tulee lisää, kun sä kirjoitat niin kuin kirjoitat. Sä kirjoitat hyvin ja se ei selkeästikään jätä ketään kylmäksi. Miten tää juttu syntyy? Tolonen on kansansankari. Samuli Tolonen. Vaikka se todellisuudessa näyttää olevan valehteleva ja väkivaltainen mulkku. No joo, okei. Ehkä ton voisi muotoilla vähän nätimmin. Sä tajutsä, kuka se on? Jeesus. Melkein. Ainakin tässä kaupungissa. Hei! Samuli Tolonen on kuollut. I know he made an investment to Finland a couple of months ago. 2 million euros. Minkä takia Samuli Tolonen löi sua? Saanko esitellä? Persokoin! Tolonen alkoi paljastaa, että ne on huijannut kaupungin rahoja tähän kryptovaluuttaan. Lue, mitä Katja Salonen kirjoittaa. Joo, mä luen. Mä palaan asiaan. Perkele! Nyt vanhat kaverit. Velka. Murha. Vittu, mikä tarina. Onko sä valmis viemään tämän loppuun asti? Tästä lähtien tässä on kysymys Katja Salosesta. Koske mulla päätä irti! Narsistinen, epäluotettava kusipää, joka kiusaa luotettavia yrittäjiä. Miksi sä jatkat vielä? Mä tein mun työtä. Etkö sä osaa lopettaa? Päästä irti!